Só ira. Moi, Hani. Moi. Mulla on vielä vähän huono olo. Ootsä muistanut syödä? Ettei sulla verensokeri alhaalla. Joo. Mä tarviin vaan lepoa. Sopiks, ettei nähtäiskään tänään? Ootsä mä tuon sulle jotain? Vaikka suklaata? Ei tarvii. Mä oon mennyt siihen, kun nukkuu. Okei. No. Hyvää yötä. Ehkä sun olisi paras lähteä. Moi. Mistä sä tuut? Eliakselta. Olit sä siellä, kun mä soitin sulle? No, mä olin tulossa sulla, mutta kun menit nukkuun, niin mä kävin syläksyt sieltä. Mut sä et sit mennykään. En mä saanut unta. Mä ajattelin käydä vielä lenkillä. Onko sulla olisit parempi? Joo, se meni ohi. Näin nopeasti. Mikä sulla oikein on? Sä oot ollut ihan outo. Syö, niin vahvistut. Okei. Me lähdetään nyt haukkaamaan happea ja käymään Amandassa. Joo. Syökää sillä välin loput. Ja olkaa kiltisti. Miksi sä valehtelit mulle? En mä valehdellut. Tää huonovointisuus nyt vaan tulee ja menee. No siitä pitäisi ottaa selvää, että mistä se johtuu. Kun sun menkat jää välein ja sulla on ihme puutostiloja. No ehkä mä oon syönyt vähän huonosti. Kun mä halusin laihtua. Miks sä et oo kertonut mitään? Meillä on treeneissä puhuttu oikeanlaista ruokavaliosta. Mä olisin voinut auttaa sua. Ai laihduttaa. Ainakin syömään ja liikkuu oikein. Silloin laihtuu ihan väkisinkin. Ihana idea tulla tänne. Alkaa maistuu muutenkin niin paljon paremmalta ulkona. No, on mulla täällä muutakin. Taisi sulle. En mä taida. Noissa on aika paljon hiilareita. No, sä tarvit niitä, kun sä liikut. Sä tulee kylmää, jos sä et syö kunnolla. Tässä on kyllä aika paljon rasvaakin. Sit syödään kevyempi lounas. Usko mua. Jos vaan liikkuu tarpeeksi, saa syödä ihan mitä vaan. En kammas sun mielestä läski. No et todellakaan. Eikö just tuukkaa, kun teet niin kuin mä sanon? Sä oot maailman ihanin poikaista. Mä lupaan katsoa, että saat sun vitamiinit. Hei, oota. Meidän pitää puhua. No, meillä ei ole mitään puhuttavaa. No, mä haluan nyt ainakin kertoa, mitä mä ajattelen. Kun mä voi olla sanonut. Musta meillä on ollut kivaa yhdessä. Ja mä veikkaan, että sä ajattelet ihan samoin. Ja mä oon ihastunut sun. Mitä sä sanot tuohon? Ei sun tarvitse sanoa mitään. Kun en mä kaksi voida kuitenkaan jatkaa yhtään pidemmälle. Mitä sä haluat? Et me lopetetaan tää säätö. Meidän on pakko ajatella nyt Iidaa. Mä tiedän. Täytyy nyt auttaa Iidaa. Terveellinen ruokavalio on kaiken perusta. Meillä on puhuttu treeneissä oikeanlaista ruokavaliosta. Elimistön täytyy pitää yllä tietty energia. Mä lupaan katsoa, että saat sun vitamiinit. Jos paino laskee äkisti, kuukautiskierto voi häiritä. Usko mua. Jos vaan liikkuu tarpeeksi, saa syödä ihan rauhassa. Energiataso, vaihdutus, kurinalainen, rasva, läski.